Eli ihmiset voidaan Raamatun mukaisesti, joka on Jumalan sanaa, jakaa kahteen leiriin. On Jumalan lapset ja sitten on perkeleen lapset. Ei ole mitään harmaata aluetta, se on joko tai. Ja Raamattu sanoo näin, että hedelmistä puu tunnetaan. Ja Raamattu sanoo näin, että lapset tekevät isiensä tekoja. Jeesus sanoo, että hän on yhtä Isän kanssa. Eli Jeesus on samaa mieltä Isän kanssa ja Pyhän Hengen kanssa. Pyhä Henki on tietenkin samaa mieltä kuin Jeesus. Hän ottaa Jeesukselta eikä omastaan. Ja Jeesus kertoo myös, että ne, jotka ovat Kristuksessa, aidot Jumalan lapset, niin he ovat myös samaa mieltä kuin Poika ja Isä ja Pyhä Henki. Joo, lähdetään Raamatun perusteella katsomaan sitten, että mihin leiriin kukakin kuuluu. Näin pimeyden lapsiin vai valon lapsiin. Jumala sanoo, että hän on luonut maapallon ja ihmiset ja eläimet ja kaiken. Saatana tulee ja sanoo, että ei pidä paikkaansa, vaan oli alkuräjähdys ja alkulima, joka sitten kahdentui. Toisesta tuli eläimet ja toisesta ihmiset, joten ihminen on sukua vesimelonille, apinalle, norsulle, kun mennään tarpeeksi kauas taaksepäin sukupolvia. Mä en oo. Mä oon Jumalan lapsi ja mä oon sukua Abrahamille, Jaakobille, Iisakille ja niin edelleen. Siellä Raamatussa on mun sukupuu. Ja sitten Jumala sanoo, että on kaksi sukupuolta, mies ja nainen. Ja saatana tulee siihen ja hänen lapsensa huomaamatta ja tietämättä, että se on saatana, joka siellä kuiskuttelee, vaikuttaa, niin ovat samaa mieltä. Saatanan kanssa, kun saatana sanoo, että ei ole mitään miehiä ja naisia ja on kymmeniä sukupuolia. Sitten Jumala kertoo, että avioliitto on yhden miehen ja yhden naisen välinen pyhä liitto. Niin saatana tulee, että ei sitä pidä tuolla tavalla määritellä. Se voi olla kahden miehen tai kahden naisen tai kahden naisen ja yhden miehen tai kolmen miehen ja yhden naisen tai koiran ja miehen tai miehen ja auton tai naisen ja vuohen. Ei sitä pitää määritellä millään tavalla. Rakkaus on rakkautta. Ei pidä paikkaansa. Homous esimerkiksi ei ole rakkautta. Raamatun mukaan rakkaus kulkee totuuden kanssa. Synti ei voi olla rakkautta. Ja Raamattu kertoo sekä vanhassa että uudessa testamenttissa moneen kertaan, että homous on synti, eikä homot peri taivasten valtakuntaa, elleivät he tee parannusta, kadu tekoja ja pyydä Jeesukselta niitä anteeksi ja ala elämään toisella tavalla, ainakin yrittämään. Sitten Raamattu kertoo, että on vain yksi Jumala. Saatana tulee, että ei, niitähän on vaikka kuinka paljon, mutta ne on saatanan luomuksia, kaikki muut. Raamattu sanoo joillekin, että mitä te seuraatte, niitä puupökkelöitä ja pronssipökkelöitä, jolla on korvat, mutta eivät näe, jolla on korvat, mutta ei kuule, jolla on silmät, mutta ei näe, jolla on suu, mutta ei voi puhua, jolla on jalat, mutta ei voi kävellä. Mitä te niille viette banaaneja tuonne metsän reunaan? Toivossa, että tulee hyvä sato ja niin edelleen. Jumala sanoo myöskin, että älä tee tatuointia, älä piirrä ihosi, älä kirjoita ihosi. Ja saatana sanoo, ei kun tee vaan, hakkaat ihan täyteen tatuointeja itsesi, niin sitten sä oot pelottava ja seksikäs ja erilainen, erikoinen, muita ehkä vähän parempi. Jumala on aiheuttanut ilmastonmuutoksen sen takia, että häntä harmittaa se, että ihmiset ovat jättäneet noudattamatta hänen käskyjään ja säädöksiään, vaikka hän luojana tietää, mikä on ihmiselle parasta. Niin sen takia Jumala antaa tämän ilmaston muuttua. Mutta saatana tulee heti siihen, että ei, vaan se johtuu noista muovipilleistä ja tulitikuista. Että nyt täytyy lintsata koulusta ja mennä kadulle osoittamaan mieltä.
Kreetan kanssa, niin sitten maailma säilyy. Maailma ei säily. Jeesus luo uudeksi maapallon, taivaat ja maat, hän luo uudeksi kaiken. Minä en ole huolissani, jos metsästä löytyy joku roska. Kun Jumala määrittelee, ja hänellä on perustelut siellä, jotka löytyy Raamatusta, että nainen ei voi johtaa paikallisseurakuntaa, nainen ei voi olla siellä opettajana, nainen ei varsinkaan voi olla vanhemmiston veli, niin saatana tulee sinne, että hei, tasa-arvo, totta kai voi olla ja pitää olla yhtä monta naista ja yhtä monta miestä. Jumala myöskin päättää ihmisen päivistä, niin saatana tulee sanoa, että ei, eutanasia, että mitäs tuommoinen vanha käppänä tai sairas ihminen, niin mitä se enää täällä kuluttaa muiden resursseja ja rahoja, että henki pois vaan. Tai jos on tarpeeksi paha olla, niin sitten voi tappaa itsensä, näin sanoo saatana. Mutta Jeesus, jolla on 250 nimeä tai titteliä, yksi niistä on elämä. Ja minä olen Jeesuksen kanssa samaa mieltä ja sanon kaikkeen aamen, hallelujaa. Eikä se ole minulta pois, kun joku helvettiin joutuu. Jumala on kuitenkin antanut minun sydämelleni yrittää vielä viimeisenä oljenkortena pelastaa edes joitakin suomalaisia saatanan kynsistä ja siltä tieltä, joka helvettiin vie. Myös nimi kristityille, penkkiuskoville, tulee suurena yllätyksenä olemaan helvetti. Se on liian myöhään valjennut tosiasia. Ei siinä mitään. Niin kauan kuin elämää on toivoa, meillä on mahdollisuus vielä selvitä tästä. Ja kyse ei ole ainoastaan siitä, että pääsee taivaaseen, joka sekin on välivarasto. Sen jälkeen on vielä 1000-vuotinen valtakunta ja uusi Jerusalem. Mutta merkitystä on myös tällä ajalla, miten elämä menee täällä. Katsokaa taivaan lintuja. Eivät ne kylvä eikä niitä, eikä kokoa aittoihin, ja kuitenkin teidän taivaallinen isänä ruokkii ne. Eikö paljon enemmän teitä, te vähän uskoisitte? Älkää siis murehtiko, mitä söisitte, mitä joisitte, mitä pukisitte yllenne. Sen sijaan etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttaan, niin kaikki tämä teille annetaan. Tästä kun ottaa vaarin, ei tarvitse olla leipäjonossa. Kiitos ja aamen ja palataan. Siunausta.